Hei taas. Tässä neljännen viikon aiheena on sitten makrotaloustiede. Ja me lähdetään liikkeelle kokonaistuotannon mittaamisesta bruttokansantuotteen avulla. Eli ihan ensimmäiseksi hieman keskustelen tätä siirtymää, missä menee mikrotaloustieteen ja makrotaloustieteen rajanveto. Ja sen jälkeen mennään tuohon kokonaistuotannon mittaamiseen eri tavoilla, jotta päädytään bruttokansantuotteeseen. Myöhemmissä videoilla sitten puhutaan muun muassa inflaatiosta, suhdannevaihtelusta ja myöskin suhdannevaihtelun yhteydestä työttömyyteen. Eli todella mielenkiintoisia aiheita tässä nelosviikolla. Mutta ihan ensimmäiseksi pyrin hahmottamaan tätä mikrotason ja makrotason eroja taloustilastojen näkökulmasta. Eli tavallaan tämmöisen mikro- ja makrojaottelun sijasta, niin meillähän on oikeastaan niin kuin hyvinkin monia erilaisia tasoja. Että jos lähdetään ihan globaalista näkökulmasta liikkeelle, niin meillä on maailmanmarkkinat tai maailmantalous. Ja me voitaisiin esimerkiksi sitten pyrkiä mittaamaan, että mikä on koko maailmantalouden kokonaistuotannon arvo tiettynä vuonna. No, globaalista näkökulmasta voidaan sitten zoomata johonkin maantieteelliseen alueeseen, esimerkiksi EU-alueeseen tai euroalueeseen. Ja sen sisällä tietenkin sitten meitä kiinnostaa varsinkin Suomen kansantalous, eli voidaan puhua tämmöistä kansallisvaltioiden tasosta. No, sieltä voidaan sitten edelleenkin mennä aluetasolle. Ja sitten tietenkin kansantalous, jos me puhutaan tuotannosta, niin koostuu useammasta eri toimialasta. Toimialat jakautuu edelleen erilaisiin alatoimialoihin. No, samoin aluetaso me voidaan jakaa myöskin niin kuin kuntatasolle. Ja sitten, kun tosiaan edelleen puhutaan tuotannosta erityisesti, niin jokainen toimiala koostuu tietystä määrästä yrityksiä. Suuremmilla yrityksillä on ehkä useitakin toimipaikkoja, eli meillä löytyy tilastoja jopa toimipaikkatasolta. Ja sitten siellä toimipaikalla tietenkin toimii yksittäisiä työntekijöitä, ja joten voidaan mennä tavallaan yksilötason tilastoihinkin. No, kun me puhutaan mikrotaloustieteestä, niin silloin yleensä sitten keskitytään enemmän tämmöisiin joko yksittäisiin kuluttajiin tai työntekijöihin ja samoin yksittäisiin yrityksiin, joten tavallaan se jako mikron ja makrotasojen kesken tai se siirtymä tapahtuu täällä jossakin täällä tasolla, mutta missä tarkalleen ottaen sitten siirrytään mikrosta makroon, onko se joku aluetaso tai toimialataso, niin se ei olekaan ihan niin semmoista itsestäänselvää. Eli esimerkiksi tämmöisissä yleisen tasapainon malleissa, josta aikaisemmin ollaan ainakin lyhyesti puhuttu, niin ainakin mun luokittelussa tämmöiset yleisen tasapainon mallit on edelleenkin kuuluu sinne mikrotaloustieteen piiriin, mutta niillä voidaan tavallaan mallintaa sitä tavallaan kokonaisen kansantaloudenkin tasoa. Mutta ehkä enemmänkin se, että missä mikro ja makro sitten poikkeavat, niin perustuu enemmänkin semmoisiin tarkasteltaviin ilmiöihin. Eli makrotaloustieteessä usein kiinnostuksen kohteena on tämmöiset ilmiöt kuin talouskasvu, suhdannevaihtelu, inflaatio, työttömyys, kansainvälinen kauppa ja tulonjako ja tuloerot esimerkiksi. Eli totta kai tietenkin työttömyyttä voidaan tutkia ihan siellä yksilötasollakin ja samoin tuloeroja. Mutta jos me käytetään tämmöisiä mikrotalousteorian optimointikäyttäytymiseen perustuvia malleja, joissa kuluttaja maksimoi hyötyä ja yritykset maksimoi voittoa, niin tämmöisten mallien avulla on hyvin vaikea tavoittaa esimerkiksi tämmöisiä suhdannevaihtelua, että miksi joskus talous ylikuumenee, miksi joskus taas sitten siirrytään taantuman kautta lamaan ja miten esimerkiksi tämmöinen suhdanteet sitten vaikuttavat työttömyyteen yleisemmällä tasolla. Eli tämän tyyppisten ilmiöiden tarkasteluun tarvitaan näitä makrotaloustiedettä ja makrotaloustieteen malleja.
No, hyvin tärkeä työkalu makrotaloustieteessä on tämmöinen kansantalouden tilinpidon tuottamat aineistot. Ja samalla voi myös korostaa, että kansantalouden tilinpito on myöskin hyvin, hyvin tärkeä taloustieteen innovaatio. Eli ei tavallaan lähtökohtaisesti ei ole mitenkään niin kuin itsestään selvää, että eri maiden taloustilastot, esimerkiksi historiallisesti, jos mennään satoja vuosia taaksepäin, että ne olisi millään tavalla vertailukelpoisia. Eli sitten nykyisin on käytössä tämmöinen ihan maailmanlaajuinen tilinpidon suositus, jota kaikki tämmöiset kansalliset tilastoviranomaiset pyrkivät noudattamaan, jolla taataan se, että esimerkiksi nämä tämmöiset bruttokansantuotteen tilastot olisivat mahdollisimman hyvin vertailukelpoisia eri maiden kesken ja totta kai myöskin yli ajan. Eli tämä kansantalouden tilinpidon järjestelmä on ainakin mun mielestä hyvinkin tämmöinen merkittävä saavutus. Ja siitä tosiaan vastaavat tämmöiset viralliset tilastoviranomaiset, Suomessa tilastokeskus. Ja totta kai tämä tilinpito tuottaa hyvinkin monenlaista erilaista tietoa taloustieteilijöiden käyttöön. Mutta ehkä tämmöinen kaikkein niin kuin eniten, varsinkin mediassa seurattu tilasto on tämä bruttokansantuote, joka pyrkii mittaamaan talouden toisaalta kokonaistuotantoa, mutta myöskin kokonaismenoja ja kokonaistuloja. Eli tähän bruttokansantuotteen arviointi on olemassa kolme tapaa, niin kuin tässä kalvolla, jonka on otettu sieltä Koren oppikirjasta, niin esitetään. Ja mä ehkä nämä kolme tapaa pyrin havainnollistamaan tuon seuraavan kiertokulkumallin kautta. Eli tätä kiertokulkumalliahan me ollaan käytetty jo aikaisemminkin, eli me ollaan nostettu nuo yritykset ja kotitaloudet täällä nämä keskeisiksi talouden toimijaksi. Ja puhuttiin aikaisemmin, että yritykset ja kotitaloudet on niiden välillä on interaktioita markkinoilla, on erilaisia tavaroiden ja palveluiden markkinoita, ja sitten on toisaalta tuotannontekijöiden markkinoita, jossa muun muassa työvoimaa siirtyy työmarkkinoilla. Eli tässä tämän kuvion keskiössä on edelleenkin nämä tavaroiden, palveluiden ja työvoiman markkinat, mutta sitten tässä kuvion ulkokehällä sit pyritään seuraamaan sitten erilaisia rahavirtoja. Ja tuo kuvion yläosassa seurataan, on tuo vihreällä merkitty menot. Eli se kertoo, että kuinka sitten kotitaloudet käyttävät tavaroihin ja palveluihin rahaa. Eli se voidaan seurata näitä menovirtoja. No sitten toisaalta voidaan seurata tuolta kuvion alaosassa noita tulovirtoja, että kuinka paljon kotitaloudet saavat palkkatuloja ja pääomatuloja. Eli tietenkin sitten kokonaistasolla nämä tulot ja menot täytyy olla tasapainossa, eli yhtä suuria. No sitten vielä se kolmas tapa, jota mä pyrin sitten tuossa kohta havainnollistamaan vielä tarkemmin, on sitten tämä kokonaistuotanto, että kuinka paljon yritykset tuottavat yhteenlaskettuna arvonlisää. Ja tämä arvonlisä täytyy olla yhtä suuri kuin nämä kotitalouksien tulot, koska se arvonlisä maksetaan periaatteessa ulos palkkoina ja pääomatuloina. Eli nämä kaikki kolme tapaa tuottaa ihan saman bruttokansantuotteen, mutta ne auttaa tavallaan myöskin ehkä havainnollistamaan sitä talouden rakennetta hieman eri näkökulmista. No, tarkastellaan nyt ensiksi hieman tarkemmin tuota arvonlisäystä, ja tämähän oli käsite myöskin, johon mä viittasin silloin tuossa, puhuttiin tuottajan ylijäämästä. Eli tarkastellaan tämmöistä yksinkertaista esimerkkiä. Tämä voisi olla tämmöinen esimerkiksi jonkinlainen aluetalouden tilinpito, hyvin tämmöinen pieni alue. Ja ajatellaan, että tällä alueella meillä on kolme yritystä. Meillä on maatila, joka tuottaa viljaa. Meillä on mylly, joka tuottaa jauhoja. Ja sitten meillä on leipomo, joka leipoo niistä jauhoista leipää. Ja tämän esimerkin tarkoitus on havainnollistaa esimerkiksi, miksi tämä tämmöinen arvonlisäyksen laskennassa tuo välituotekäyttö on syytä vähentää pois niistä kokonaistuloista.
Eli tosiaan meillä oli ne kolme tapaa mitata sitä kokonaistuotantoa. Ja yksi tapa on tämä menot, eli kuinka paljon kuluttajat käyttää rahaa. Ja ajatellaan nyt, että kuluttajat ostaa tässä tapauksessa 100 eurolla sitä leipää. Ja jos me sitten taas ajatellaan sitä niin kuin tulojen kautta, niin myöskin sitten tulot ja menot on yhtä suuret, eli sitten tämä jakeluketju maksaa sitten myöskin näitä palkkoja, korkoja, vuokria, osinkoja sen 100 euroa. Ja nyt sitten tavallaan tämän esimerkin tarkoitus on nimenomaan havainnollistaa sitä, että miksi on tärkeää seurata sitä tuotannossa syntyvää arvonlisäystä, eikä kokonaisliikevaihtoa. Eli jos me lasketaan nyt sitten tuossa punaisella korostetusta boksista yhteen nuo maksetut palkat ja pääomatulot, niin me päädytään tuohon samaan 100 euron suuruiseen summaan, mikä on yhtä kuin toi arvonlisäys tässä jakeluketjussa. No, tässä saattaisi olla houkuttelevaa lähteä laskemaan yhteen ensimmäisellä rivillä esitettyä tuotosta, eli laskea yhteen nämä maatilan tulot 20 euroa, myllyn tulot 50 euroa ja sitten leipomon tulot 100 euroa. Näin päädyttäisiin tämmöiseen paljon korkeampaan lukuarvoon kuin 170 euroa, mikä olisi tämmöinen niin kuin näiden kolmen yrityksen liikevaihtojen summa. Ja tämä on itse asiassa niin kuin jopa nykyisinkin yllättävän yleinen virhepäätelmä. Esimerkiksi kun mitataan vaikkapa Suomen biotalouden kokoa, niin monesti esitetään tämmöinen lukuarvo kuin biotalouden yhteenlaskettu liikevaihto, mikä saadaan niin kuin juuri tällä tavalla laskemalla yhteen nämä eri yritysten tulot. Mutta tämä on siinä mielessä hyvin harhaanjohtavaa, koska silloinhan tämä sama raaka-aine, eli tässä tapauksessa vilja, tulee nyt laskettua moneen kertaan yhteen. Eli tässä tapauksessahan se 20 euroa vilja myytiin sinne myllyyn. Eli tietenkin tuosta myllyn myyntituloista 50 täytyy vähentää se raaka-aineen osuus, eli se 20 euroa pois, jotta päädytään sitten tähän arvonlisäykseen, joka oli nyt se 30 euroa. Ja sitten vastaavalla tavoin tuosta leipomon käyttämät raaka-aineet, eli se jauhot 50 euroa täytyy vähentää siitä myyntitulosta, jotta nähdään, että mikä oli se leipomon tuottama arvonlisäys, joka tässä tapauksessa oli siis se 50 euroa. Eli näin vältytään tämmöiseltä moninkertaisen laskelman tai kaksoislaskennan tai double counting -ongelmalta, kun tämä tämmöinen välituotekäyttö vähennetään aina kunkin yrityksen tuottamasta myyntitulosta pois, jolloin päädytään tähän tässä tietyssä jakeluketjuvaiheessa tuotettuun arvonlisäykseen. Eli näitä arvonlisäyksiä on sitten mielekästä laskea yhteen, ja sitä kautta päädytään sitten näihin myöskin kokonaistuloihin ja kokonaismenojen kanssa yhtä pitävää arvoa. No, edellä me ollaan keskitytty pelkästään nyt näihin yrityksiin ja kotitalouksiin. No, jotta me saadaan niin kuin hieman realistisempi kuva vielä tästä kokonaistaloudesta, meidän pitää ottaa huomioon myöskin tuo julkinen sektori ja sitten myöskin rahoituslaitokset ja ulkomaankauppa. No, julkisen tuotannon osalta on myöskin tärkeää huomata yksi tämmöinen keskeinen oletus. Ja mä oon tuosta ottanut oppikirjasta tuon sinisellä värillä esitetyn lainauksen, jossa mainitaan tämä tämmöinen tärkeä oletus, joka tässä kansantalouden tilinpidossa tehdään. Eli oletetaan, että tämä julkisen tuotannon arvonlisä on yhtä suuri kuin se tuotannon kustannus. Eli näinhän me ei menetellä yritysten tapauksessa, vaan tietenkin yrityksen arvonlisäyksessähän on mukana tietenkin tämä yrityksen tuottama liikevoitto
tai me voitaisiin ajatella myöskin, kun aikaisemmin puhuttiin tästä tuottajan ylijäämästä, niin yrityksen kohdillahan se tuottajan ylijäämä otetaan mukaan sinne arvonlisäykseen. Mutta sen sijaan, kun julkista tuotantoa arvioidaan pelkästään kustannusten kautta, niin tämä tämmöinen julkisessa tuotannossa syntyvä ylijäämä me tämmöisellä oletuksella asetetaan periaatteessa nollaksi. Ja tämä on tietenkin siinä mielessä tämmöinen varovainen oletus, että koska sille ei, on hyvin vaikea mitata jotakin semmoista mitä me ei havaita, niin siinä mielessä se on hyvinkin perusteltu. Mutta tämä on syytä pitää mielessä, varsinkin silloin, kun me vertaillaan hyvin niin kuin erilaisia talouksia, varsinkin silloin, jos niiden julkisen sektorin koko on hyvin erilainen. Mä palaan tähän ihan kohta, kun me verrataan seuraavassa esimerkissä Yhdysvaltoja, euroaluetta ja Kiinaa. Eli tämä on otettu tuolta oppikirjan luvusta 13. Ja tämä pyrkii nyt sitten havainnollistamaan näitä eri talouksia. Eli tässä on mukana nyt vertailussa kolme suurinta taloutta. Yhdysvallat on bruttokansantuotteella mitattuna suurin talous. Jos me otetaan EU-maat tai euroalue mukaan, niin se on itse asiassa pääsee yllättävän lähelle Yhdysvaltoja. Ja sitten kolmantena nykyisin tulee Kiina, joka ohitti muutama vuosi sitten Japanin tässä kokonaistuotannossa. Mutta tässä tosiaan lähtökohtana on tämä tämmöinen menot. Ja otetaan nyt ensiksi mistä nämä menot tulee. Eli tosiaan bruttokansantuotetta voitiin mitata kolmella tavalla, ja yksi tapa oli seurata näitä menoja, eli mihin se rahat käytetään. Ja ne rahat voidaan käyttää yksityiseen kulutukseen, mitä on tässä merkitty C-kirjaimella, eli consumption. No sitten ne voidaan käyttää julkisiin menoihin, eli G niin kuin government. Sitten näitä tietenkin sitä rahaa voidaan investoida tulevaisuuteen, eli se on I. Sitten täällä on mukana tämmöinen varastojen muutos, mikä on tämmöinen tavallaan korjauserä. Sitä en tuossa alapuolella olevan laskukaavaan ottanut mukaan. Ja sitten meillä on vienti, eli exports, X. Ja sitten meillä on tuonti, eli imports, eli M. Eli me voidaan laskea myöskin periaatteessa bruttokansantuote euromääräisenä tai dollarimääräisenä, jos me lasketaan nuo yhteen C plus G plus I plus X miinus M. Eli sitä kautta me voidaan päätyä tuommoiseen dollarimääräiseen tai euromääräiseen lukuarvoon bruttokansantuotteesta. No nyt tietenkin pitäisi sitten, jos me verrattaisiin sitten Yhdysvaltojen tai euroalueen kokoa, niin sitten meidän pitää muuntaa dollarit euroiksi tai Kiinan juanit neiksi. Niin totta kai tämmöisiä niin kuin eri valuutoissa mitattuja vertailuihin sitten siittyy se, että me täytyy sitten olla jonkunlaiset valuuttakurssit, joita käytetään. No yksi vaihtoehto olisi tietenkin käyttää nimellisiä valuuttakursseja, eli millä periaatteessa voidaan esimerkiksi pankissa vaihtaa rahaa, mutta sitten ei ole ihan selvää, että minkä päivän kurssia pitäisi noudattaa. No sitten myöskin Usein taloustieteilijät käyttää tämmöisellä tavalla ostovoimakorjattuja valuuttakursseja, eli tämmöisiä ostovoimapariteettiin perustuvia valuuttakursseja. Mutta sen sijaan, että me mitattaisiin nyt sitten niin kuin näitä eri maiden kokoa, koska tietenkin ihan, tai eri talousalueiden kokoa, koska tietenkin myöskin tuo asukasluku on hyvin erilainen eri näissä alueissa. Niin sen takia tässä taulukossa, ja nämä luvut on vuodelta 2013, niin on otettu nyt sitten tämmöisiä meno-osuuksia, eli suhteellisesti, että mihin nämä eri talousalueilla rahaa käytetään. Ja jos näitä prosenttiosuuksia katsotaan, niin jos nämä suoraan lasketaan vain yhteen nämä prosentit, niin nämähän ei nyt summaudu selvästikään 100. Mä täytyy huomata, että täällä on tämä, täytyy ottaa vienti miinus tuonti.
Eli tämä x miinus m, ja tästä kutsutaan, voidaan kutsua nimellä kauppatase, jos laskettaisiin euromääräisenä tai dollarimääräisenä tätä viennin ja tuonnin erotusta. Eli se on nimeltään kauppatase. No, nyt kun verrataan näitä prosenttilukuja keskenään, niin nähdään, että Yhdysvalloissa viennin osuus on hieman pienempi kuin tuonnin osuus, eli siellä kauppatase on ollut alijäämäinen. Eli Yhdysvalloissa tuona vuonna tuonti ylitti viennin määrän. Sen sijaan euroalueella kauppatase oli ylijäämäinen, eli vienti oli suurempaa kuin tuonti. Samoin myöskin Kiinassa vienti oli suurempaa kuin tuonti. Ja jos verrataan myöskin kansainvälisen kaupan tasoa, niin Yhdysvalloissa tuo taso on paljon pienempi, eli siinä mielessä Yhdysvallat on vähemmän riippuvainen maailmanmarkkinoista kuin mitä esimerkiksi euroalue. Euroalueella tuo hyvin suuri osuus tuossa tuonti- ja vientimarkkina on hyvin tärkeä osa taloudesta ja suurempi osa kuin mitä esimerkiksi Kiinassa. Eli siinä mielessä euroalue on paljon, paljon riippuvaisempi maailmanmarkkinoista kuin mitä Yhdysvallat tai myöskään Kiina. No, katsotaan vielä tarkemmin sitten näitä, että miten nämä meno-osuudet eroaa näissä eri talouksilla, koska tämäkin on hyvin havainnollinen. Ja täällä jos katsotaan ensin sitä yksityistä kulutusta, niin sen osuus on Yhdysvalloissa huomattavan paljon suurempi kuin mitä euroalueella, puhumattakaan Kiinasta. Eli siellä tavallaan Yhdysvalloissa suuri osa niistä kokonaistuotannosta käytetään tuohon yksityiseen kulutukseen. Sitten jos katsotaan toista riviä, eli nuo julkiset menot, niin siellähän taas euroalueella on kaikkein suurin lukuarvo 19 maan yhteenlaskettuussa kokonaisuudessa 21%. Ja joissakin Euroopan maissahan tämä on vielä huomattavasti paljon isompi, eli esimerkiksi Ranska on täällä taitaa kaikkein suurin, jossa se on yli 50%. Samoin Suomessakin tämä julkisten menojen osuus on huomattavasti isompi kuin mitä euroalueella keskimäärin. Ja tässä nyt tullaan siihen kysymykseen, että miten sitten esimerkiksi me verrataan esimerkiksi sitten euroaluetta tai Yhdysvaltoja tai Kiinaa, niin koska nämä julkiset menothan tavallaan käsitellään ikään kuin tämmöisenä menoeränä, eli näihin julkisten palveluiden tuotannossa ei ole sitä tai julkisten menojen arvonlisäys on yhtä suuri kuin ne menot, kun taas tietysti yksityisessä tuotannossa syntyy myöskin voittoa. Että voitaisiin ajatella, että jos pyrittäisiin jollakin tavalla korjaamaan tämmöistä eroa tässä laskentatavassa, että voitaisiin kuvitella tämmöinen counterfaktuaalinen tapaus, että mitä jos euroalueelta kolmasosa tuosta julkisesta tuotannosta yksityistettäisiin, jolloin päädyttäisiin tuohon julkisten menoiden osuudessa lähemmäs Yhdysvaltojen ja Kiinan lukuarvoa. Eli me voitaisiin euroalueelta kolmasosa melkein tuosta julkisesta tuotannosta yksityistää, jolloin tietenkin yksityinen terveydenhuolto, yksityiset koulut ynnä muut tämmöiset varmaan niin kuin sit myöskin lisäisi sinne jonkinlaisen tuoton sijoitetulle pääomalle, jolloin voisi käydä niin, että tämmöinen mitattu arvonlisäys tai mitattu tuotanto kasvaisi. Mutta tietenkin on eri asia, että mitä sillä sitten niin kuin on vaikutusta esimerkiksi hyvinvoinnin kannalta. Eli toi myöskin toi eri, hyvin suuri ero tuossa julkisten menoiden osuudessa tavallaan on hyvä huomioida, kun verrataan näitä eri talousalueiden BKT:tä keskenään. Siinä mielessä tämä tämmöinen prosenttiosuuksien vertailu on hyvinkin havainnollinen. No sitten vielä tuo kolmas osa on tämä investoinnit, ja sehän on tietenkin hyvin tärkeä, kun ajatellaan, että niin kuin tulevaa talouskehitystä ja talouskasvua. No sieltä osin Yhdysvaltojen ja euroalueiden investointien osuudet on aika lähellä toisiaan tuossa vuonna 2013. Ja
Sen sijaan, jos verrataan Kiinaan, niin Kiinassahan lähes puolet kokonaistuotannosta investoitiin. Eli sehän tietenkin vahvistaa sitten Kiinan mahdollisuuksia tuottaa tulevaisuudessa, kun ollaan investointu tuotannon tekijöihin. Eli tässä näkyy tämä Kiinan vahva talouskasvu, joka sitten myöskin näkyy tässä, että investoinnit on korkeampi kuin mitä se yksityinen kulutus. Et sitä kautta Kiina tietenkin rakentaa sitä tulevaa kasvua. Eli tämä tämmöinen osatekijöiden ja varsinkin tämä meno-osuuksien vertailu on hyvinkin havainnollistava näiden eri talousalueiden, kolmen suurimman talousalueen rakenteellisista eroista. No sitten muutama sana myöskin tästä bruttokansantuotteesta hyvinvoinnin mittarina. Eli hyvin usein, kun me vertaillaan eri maita, niin käytetään tämmöistä henkeä kohden laskettua, puhutaan BKT per capita. Eli sitä käytetään hyvin laajasti kansainvälisissä elintasovertailuissa tavallaan tämmöisenä taloudellisen hyvinvoinnin mittarina. Ja ehkä suurin syy, miksi sitä käytetään, on se, että semmoinen on niin kuin helposti saatavissa. Ja nämä bruttokansantuote on periaatteessa niin kuin melko hyvin vertailukelpoinen sen laskentatavan suhteen, eli minkälaiset tilinpidon standardit eri maissa on. Mutta tietenkin, jos me mietitään minkälaisia puutteita sitten tähän tämmöiseen BKT per capitaan hyvinvoinnin mittarina liittyy, niin siellä tietenkin on tämä, niin kuin jo edellä mainitsin, että julkinen tuotanto arvotetaan pelkästään menojen perusteella, eli tavallaan se julkinen tuotanto ei tuota voittoa toisin kuin yksityinen sektori. No tietenkin sitten tämmöinen ei ota huomioon millään tavalla semmoisia esimerkiksi kotitaloustyötä, vapaaehtoistyötä, jossa rahaa ei liiku. No sitten joissakin, jos mennään esimerkiksi kehitysmaihin, niin harmaan talouden osuus voi olla hyvinkin suuri, mitä tämmöiset viralliset tilastopitäjien BKT-mittarit eivät oikein kykene huomioimaan. No sitten tietenkin, jos me mietitään, että esimerkiksi BKT:n kasvun, jos me ajatellaan esimerkiksi yli ajan tai verrataan eri maitakin, niin tietenkin siellä tämä tämmöinen luonnonvarojen käyttö ja toisaalta ympäristön tila, esimerkiksi ympäristön saastuminen, ne jäävät tämmöisessä perinteisessä BKT-mittaamisessa huomioimatta. Eli tämän tyyppisiin asioihin tietenkin on myöskin erilaisia, pyritty myös kehittämään hieman tämmöisiä erilaisia korjauksia tai satelliittitilinpitoja, joissa sitten niin kuin on olemassa tämmöisiä vihreän BKT-mittareita, että pyritään myöskin tämmöisiä puutteita huomioimaan. No yksi ero tietenkin, jos me ajatellaan tämmöinen henkeä kohden laskettu BKT, niin se on tietenkin tämmöinen keskimääräinen, että kuinka paljon on niin kuin keskimäärin käytössä tuloja, mutta sitten tietenkin eri maissa niin tuloerot voi olla hyvinkin tai joissakin maissa tuloerot voi olla hyvin, hyvin suuret, eli sitten tietenkin saattaa olla, että esimerkiksi mediaanituloja on mielekkäämpi vertailla kuin keskimääräisiä, koska jos on tämmöisiä superrikkaita ihmisiä, jotka keräävät hyvin suuren osan siitä kansantalouden tuloista, niin sitten suuri osa taas ihmisistä saattaa elää niin kuin huomattavasti köyhemmin kuin mitä henkeä kohden laskettu BKT antaisi ymmärtää. Ja viimeiseksi sitten vielä huomautan, että tulot, BKT mittaa periaatteessa tuloja ja menoja, mutta sehän ei tavallaan sitten myöskään huomioi, että mitä on ajan myötä kertynyt varallisuutta henkilöille. Ja ehkä se tavallaan käytettävissä oleva varallisuus voi olla myöskin tavallaan mielenkiintoisempi hyvinvoinnin mittari kuin pelkästään se tiettynä vuonna kertyneet tulot. No tuosta mä jatkan hieman
pidemmälle sitten seuraavalla videolla, jossa tarkastellaan virta- ja varantosuureiden eroja. Palataan silloin.